Sitten yleisen sarjan juoksijoista. Jari Räsänen oli Kalevan kisojen pitonen, juoksija numero 129. Ilari Piipponen Kalevan kisojen 8, juoksija numero 245. Saku Lehikoinen Kalevan kisojen 6, juoksija numero 580. Ja näin, Siitarinen Viljo ampuu viimeisen tulikuuman erän liikkeelle. Ja nyt katsotaan, mitä sitten tämän erän juoksijat pystyvät tekemään. Joonas Rinne, sisäradalta startannut saarijärveläinen, on juossut 1.52.47 tänä kesänä. Ja tässä porukassa vain Fredrik Kori on juossut häntä kovempaa. Nimenomaan tänä kesänä, ja nyt mennään kyllä niin kovaa, että tässä mennään maailmanennätysvauhtiaan. David Rudisan maailmanennätys vapisee Paunun kentällä. Sen verran kovaa startataan. Ja soittakaa Rudisalle, että herää, nyt täältä tullaan. Ja siinä tulee sitten Koriin ja kellottaa 52 sekuntiin. Ja sitten 55 sekuntiin veteli tämä pääjoukko, eli pääjoukkokin on 1.50 vauhdissa. Fredrik Korir 1.44 vauhtia vetelee, mutta katsotaan sitten, iskeekö Hyde Koririlla, kun lähti 1.44 vauhtia, nimittäin pääjoukko saavuttaa. Ja näin mennään, ja Joonas Rinne siinä kolmantena, oranssipaita, Fox hyppää sivuun, ja sitten Korir tulee ykkösenä, ja Joonas Rinne tulee kakkosena, siinä oranssipaita, 2.56, Fredrik Korir tulee ja voittaa, Joonas Rinne on kakkonen, mikä on aika, 1.45 täyttyy nyt. Ja näin sitten Koriin 1.49, Rinne 1.53 hieman alle ja 2.45 Ilari Piipponen siihen 1.53 kanttiin on juoksun kolmas. Eli Koriin ykkönen, Rinne kakkonen, Piipponen kolmas. Ja Joonas Rinteen aika, sähköajat aika on siellä ehkä hieman alle 1.53, mutta katsotaan.